No mut hei. Mitäs meidän sitten? Olisiko se sitten Judy-hommia? Judy-hommia, tässä on kumminkin tunnin verran vielä aikaa, niin mä veikkaan, että me keritään tää kyllä tekee, tää Judy. Ja onko Judyhan menee juurikin täydellisesti tarotti paikan ohi, niin me saadaan samalla testattua Delamaini ja mentyy oikeaan suuntaan ja haettua tarotti. Halo? Miksi? Joo, eihän tää nyt millään tavalla siis hyvä auto ole. Ei mitään pahalla. En yritä... Älä nyt kiilaa, että... En yritä loukata sinua, mutta joo. Kiihtyy hitaasti, huono oho, sä tuut alla. Huono maksiminopeus ja mä en tiedä, onko tää nyt hirveen hyvä kääntymäänkään. En nyt tiedä, tullaanko me tätä nyt oikeastaan käyttämään, mutta... Onpahan hommattu. Okei, missäs tää nyt on sitten tää meidän viimeinen tarotti? Se on jossain tuolla alhaalla. Missä se on? Ja tästä nyt ei tuu sanomista. Ei vitsi. Mitä mä tein damakeen noin paljon? Mä nyt oisin halunnut siis... Okei, onneksi täällä on hyvää kenttäsuunnittelua. Kiitos. Ois voinut käydä huonosti. Se on siellä. Mikä mesta tää on? Onks täällä ollut mitään skeneä? Koska siis kumminkin niinku melkein... Ei näitä nyt ihan hirveesti niinku etsimällä oo tarvinnut etsiä. Et niinku jokaiseen on kyllä mun mielestä liittynyt. Kun tää näyttää ihan siis joltain Cyber Psycho-mestalta, että täällä vois olla semmonen. Mut eihän tää kyllä niinku oo. Okei, Riveri laittaa siellä viestiä. Se liittyy meidän striimitehtävään, mitä me ollaan siellä tehty. Mikä meni ehkä vähän eri lailla, mitä mä ajattelin. Mut niin, ota se nyt se kuva siitä, äläkä lähde vaan pois. No niin, mikä on meillä viimeisen? Viimeisenä on... Hierophant. Se on tää. Respect for tradition. Who tries to maintain this but the replaces the faith in institutions for the alternative is pure chaos. Joo. Hei, kaikki Ei mitään. Miten täältä puuttuu 2 vielä? Hetkinen. Koska eikös me nyt oo kumminkin kaikki? Mistä taitaa olla? Se oli mun mielestä tossa alaosassa. Okei, eli niitä... Talk to Misty. Pitäisikö meidän käydä itse asiassa Mistille juttelee ensin, koska mä oikeesti... Vai jätetäänkö me se... Me voitais kyllä ehkä jättää se kumminkin. Sellaiseksi ylimääräiseksi, jos tulee. Tai jää aikaa vaikka, että mä en yhtään muista. Jotenkin mulla on sellainen muistikuva, että tää Judy-homma ei välttämättä ole ihan superpitkä. Mitenkä mä pääsen tähän? On se nyt kumminkin... Se tuntuu, että se on tosi lähellä, mutta sit se ei oo kyllä itse asiassa kyllä lähellä ollenkaan. Pitäisikö meidän... Okei. Ehkä mä kumminkin otan sitä autoa. Joo, Delamainihan se siellä on. Mikäs se nyt oli se? Täähän nyt oli se meidän, joo. Me voitais kyllä uutta autoakin kyllä katsoa. En tiedä, sit saa siis laittaa kommentti, jos tietää, että onko tossa niinku jotain oikeesti hyötyä tai spesiaalia tossa Delamainissa, että onko sitä niinku mitä järkeä käyttää, koska on se tietysti tavallaan sääli, totta kai niinku tehtävä itsessään ihan niinku palkinto, mutta et niinku tavallaan olisi ollut ihan kiva, että sit olisi ollut jotenkin vaikka niinku superviritetty Delamaini tai jotain, että siinä olisi ollut jotain sellaista spesiaalia ominaisuutta. Voihan sitä edelleen olla, mutta mä en vaan sitä niinku tajunnut. Tai jotenkin hahmottanut tohon alkuun vielä. Niin tavallaan siitä voi laittaa kommentti, että onko siinä jotain specialia. Joo, ehkä tää oli ihan hyvä, että me otettiin tää auto. Otetaan vähän
vähän nopeuttaa kumminkin. Tää nyt menikin vähän tällaiseksi ahtaamman puoleiseksi. Oi, loistava pieni driftaus siihen. Ja sit vielä, kattokaa, muistakaa exitti aina tyylikkäästi. Okei, se ihan niin tyylikkäästi meni, kun nyt mä oon jossain jumista. Niin. Okei, otapa save. Oletteko te jotain Judin kavereita? Vähän ootte siinä niinku... Tai niinku vahtien. Ette te tainu ootte vaan hengaalitte siinä. Mutta olitte jotenkin tosi silleen niinku... Ihan niinku bodyguardein. Hey V, come on in. Pizza's getting cold. Me ei siis saa kuka tää, mutta eiks tää oo siis se Dolly? We're in the kitchen. Eiks ollu? You made it. Good. Grab a seat. Joo. This is Roxanne. She's worked at Clouds longer than any of us. Hello. Terve. Hey, nice to meet you. Hei, pizzaakin When I löytyy. heard what you pulled at Clouds, shit, I so regretted I was off that day. Just eat the free pizza and then we're out of here, okay? Älä ne viitit, Johnny. Come here, 'cause you want payback for what happened to her? That's for sure. But I just want to have a normal job too. No fears, no tears, you know? How are ya? Okay, I guess, but you know, sad as hell. En mä et hirveästi kärinyt juttelemaan. Kuka sieltä tulee? Hei, onks tää se You'll never get rid of the stench of the corpse. pelottava nainen? You drop a lot of them, don't you? What's your secret? So changed your mind, huh? Quickly, too. I'm here. Doubt I need to explain why. Now here's the thing. Gonna insist you explain. If we're to pull this off, I need to be sure you're all in. And know why you're all in. You don't know the first thing about Clouds, do you? You know Misato and the other Tiger Claw bosses see and hear everything that goes on there. I didn't get this far by shouting all my plans from the window. Done saying hello to each other? Revolution won't plan itself. I modified the behavioral chip. It can equip any doll with a motor reflex system. In other words, make the doll move and fight like a Preem-tier solo. Fascinating, isn't it? What one can learn while tuning fake orgasms for the Moxes. Mind stepping outside? Can't smoke in here. You'll air it out later. Fine. I'll sit by the window. The body'll react as if executing a well-trained series of movements. Already tested it out on Tom. Chip's impulses supplant any natural reflexes, so it'll make users feel like they're experiencing cyberpsychosis. Toi ei muista kuulosta kovin But it's kivalta. basically the same as when we activate ourselves for a client. No joo. Tech that's all pros and no cons. I don't buy it. Side effects, spill them. Combat mode auto-initiates when a threat is present, and there's no way to stop it. Can't find a workaround. And that's it? I don't know. Only way to determine that would be through months of testing on a range of subjects. There's an ethical side too. You could murder someone and not remember a thing. All right. Gotta see it. Tää ei kyllä mun mielestä kuulosta kovin hyvältä, mutta... Someone said it. Tom? Pulled that sequence from a kung fu training virtue. Not convinced. If I'm gonna count on ninja dolls, gonna need to see some real action. Like, wanna spar? What else? Noni.
Mehän ollaan kyllä siis ihan superhuonoja kyllä siis niinku Just don't hand mess to up my hand. digs, okay? I like it here. It's on now. Et siinä mielessä me otetaan kyllä siis todennäköisesti varmaan... What the? Jaa, se olikin vaan katsiin. No, nolattiin Everything itsemme chill? joka You tapauksessa. okay? Look at me go. You see that? Woo! Gotta do some Got something cardio. to say. Just say it. Who, me? This is my impressed face. Okay. Probably settles it. The chip works. Let's get to it then. You've got an elite force of 3 muscleheads and a techie. What now? Guards and tiger claws in and around will overpower. Take down, disarm, escort them out. Clouds will be ours. Bosses, we'll give an ultimatum. A cut of the proceeds in exchange for never showing their faces at the club again. And having no say in how the club's managed. That's what I thought. A half-baked, insane plan. You can't see more than an inch ahead of you. Taking out the security there won't solve anything. Claws will just send more. Hiromi Sato is the man you gotta get to. Hiromi Sato? Who's that? Cloud's real boss. He rarely shows, but you can't so much as sneeze without him finding out. Claws trust him, respect his opinion. He is one of them. We can try to convince him, but it's doubtful. We stand a better chance by injecting him with a dose of fear. Where do we find this Hiromi? At his apartment, H8 Mega Tower, topmost floor. It's a penthouse, almost never steps outside its glass walls. But I'll figure out a way to get us inside. This just might work. If we get him in his apartment where he thinks he's completely safe, bosses will understand what we're looking to demonstrate. My, there's a flickering in that skull sponge of yours after all. So how about it, V, Tom, Roxy? Made up your minds? I need to think about it. Never wasted anyone before, you know. I'm with it all the way. V? Don't tell me you're seriously considering this. Sticking our precious necks out for a bunch of whores? Count me in, Judy. Already said I'd help, didn't I? Thanks, V. Save the gratitude for later, please. I'll set up the meet with Hiromi and let you know. I need a couple days. Have fun. Toodaloo. Michael, hold up. Give us a lift. Only if you don't talk to me. I feel a migraine coming on. Shit. I'm scared, V. Speaking of gratitude, stuff I'm asking you to do, well, usually comes with a price tag, I know. You want to help, I get that. But I'm more than happy to pay your fee in full. Feels like it's only right. Judy! For real? No. Don't want to hear it. But... Not a word. Jos mietin, että tää näyttäis kovin hyvältä. Everything okay? Kuinka monta kertaa tässä pelissä niinku You don't look so hot. tulee toi relic What the malfunction? hell, V? You, like, sick? Remember the heist Evelyn hired us for? The relic I was gonna clip? Couldn't forget that in a million years. That biochip? Well, long story short, Eiks it me olla had siis Johnny muka Judille Silverhand's oikeesti mind kerrottu on it. aikaisemmin? An engram of it that's overriding my mind. You being serious? Truly wish I wasn't. Fuck. Anything at all you can do? One can hope. It's late. You're tired. You can crash on my couch if you want. Sounds great. Thanks. Don't worry about it. Make yourself at home. Mä veikkaan, että meillä on ehkä ollut kyllä niinku aikaisemmiskin jossain keskusteluissa niinku mahdollisuus kertoa, mutta me ei olla kerrottu. Ehkä. En oo ihan 100 varma. Shit! Mut joo, mä olin ihan varma, että me oltiin kyllä kerrottu jo Judille.
Ei täältä vaikuta, että me ollaan kyllä yhtään paremmassa hapessa. Eat breakfast optional. Judy on laittanut viesti. Had to run, didn't wanna wake you. Left some breakfast, eat up. Ne. Didn't know she dabbled in robotics. Now that's fucking Shimra. Think Yeah. that's how she winds down? After a day's work of tuning hardcore smut, wouldn't be surprised. No. Interesting. Place looks like a fucking antique museum. I guess you should feel right at home. Chick's got taste. Except for one thing. And what's that? Way she looks at you. Don't pretend you haven't. Hei, en mä oon Makes nähnyt you all mitään. mushy inside. I can feel it. Ei, mä en oo huomannut kyllä mitään. Ai onko oikeesti? Mä en kyllä ymmärrä noista mitään. Syötäänkö me vaan pizzaa aamupalaksi? Mun mielestä me voidaan syödä pizzaa aamupalaksi. Oliks tää niinku ihan oikeesti jotain silleen niinku... Okei, musta tuntuu, että se pizza ei ollut tarkoitettu aamupalaksi. Mitä tää on? Ham and cheese. Joo. Ja... kahvi. Noniin, nice. Halutaanko me mennä tutkimaan? Ehkä me vähän voidaan vilkasta. Well. The Bushido collection in BD format. Sori Riveri, mä en nyt kerkee. Ehkä me nyt ei hänen koneelle nyt kumminkaan. Mennä. BD of a woman giving birth. Kuka sen haluaisi kokea? Joo. Death and Taxes, Iconic Pistol. Voidaanko me ottaa vaan silleen niinku Judin pyssy? Mä otan sen, koska se on ikoninen ja mä väitän, että se on silloin tarkoitettu otettavaksi. Mut kumminkin siihen tietokoneeseen mä vedän rajan. Someone likes getting their feet wet. Don't need to be an expert to tell the Gear's pro. Who would have thought? Perilous future. Electropunk? I'd rather puke out my ears. Yllättävä Johnny. Se on ehkä tavallaan Johnissa vähän jotenkin jännä. Tää on varmaan Eveliniin liittyvä. Tästä ei. Niin, tavallaan Johnissa jännä, että se oli silleen, että miksi me autetaan näitä huoria. Kun tavallaan kumminkin se nyt on korporaatioita vastaan ja tavallaan NS-työntekijöiden puolella oleva vasemmistoanarkisti periaatteessa. Niistä kumminkin hän silleen niin ei ole niin seksityöntekijöiden puolella. Niin mun mielestä siinä on aika selkeä, mun mielestä vähän niin kuin ristiriita. Siisti näköjään, kun toi valo tulee tuolta. Mutta Johnny nyt on vähän Johnny. Okei. Soittaako Judy meille? Koska mehän nyt ei taida olla mitään sellainen niin tehtävä. Joo, Riveri siellä pommittaa. Pitäisikö meidän tässä välillä, jos nyt toi ei auki? Mä kyllä vähän nyt pahaa pelkää, että me ei kyllä tässä sessiossa kumminkaan voida sitten tehdä tota loppuun. Mutta joo, vai pitääkö meidän nyt soittaa Judylle? Ei. Joo. Judy. Mä taisin mennä Judyn ohi jo. Jotain tämä vastas. What's new? Oh, before I forget, some lady called me, Elizabeth something, said she had a job for someone with an eye for virtues. Told her to drop you a line. Ugh, what a dumpster fire of a case. You managed to crack it? In a manner of speaking.
Siis kuka Elisa? What else is going on besides that? You know, same old. Joo, okei, Rather tää hear nyt what ei you've been millään up to. tavalla liitynyt. Joo. We tracked down the scratch. Joo. Safe. It was nice catching up. Down at the station. I'm right here, V. Call me anytime. Joo, okei. Eli se ei nyt millään tavalla. Niin, kun mun meni nyt vähän ohi, että mitä niin kun, että pitäisikö mun nyt taas tehdä jotain vai siis taas. Siis yleensä se nimenomaan menee silleen, että pitää vaan odotella, että sieltä tulee puhelua. Regina, onks tässä joku supersyko vieressä? No olishan siinä. Pitääkö meidät vetää sen nyt sitten? Vetään sen nyt sitten. Got word of a cyber psycho attack, all confirmed. Even reported to MaxTag. Thing is, nobody's gonna show cause Militech shut it right down. You ask me, Psycho's gotta be one of theirs. My eddies are on Lieutenant Mower. Anyway, Corporal's gonna go straight into treatment. So make very, very sure you keep her in one piece. Joo. Mehän ei koskaan tapeta ketään. Okei, siinähän nyt niinku vähän hyökättiin jo. Mikäs täällä on meininki? Nyt haiskahtaa kyllä siltä, että mun ei kannata mennä tonne, koska siis toihan nyt varmaan sattuu. Meni muuten ohi. Pystytkö mä jotenkin lurettaa sut? Huh! Onks sä nyt joku... Ai! Saanko mä sut vaan niinku hakattua tälleen kumoon? Ottaisin kyllä kohta ihan niinku finisherin. Millä se tappoi? Millä se tappoi? Wow. En siis tiedä, että oliko ihan siis mun keksintö, mutta siis vaikutti, että kun se on siellä niinku keskellä vettä, että nyt se heittää joku sähköhyökkäyksen tai jonkun pikatsumaisesti. Niin en uskaltanut. Okei. Pitääpä koittaa ottaa save. Pitääpä koittaa ottaa save. Save siihen. Kyllä me voidaan se tehdä, kun sen tulee tässä sopivasti vastaan. Tää on kans itse ihan kivaa aluetta. Ei, miksi mä en saa savea? No en mä nyt saa sit taaskaan se. Hyvä, kato. Hyviä damakeja. Oi, nyt muuten. Joo, nyt tulee tää sähköjuttu, eiks tullut? Joo. Se oli niin nähty. Joo, sulla on joku kamosysteemi kans. Tappa. Ei, siinä oli itse saattoi olla jopa ratkaisevat ohi. Ei ollut ratkaisevat, nythän me saadaan. Ota, vedä nyt se finisseri. Finisseri! Kiitos. Sit vaan lihoiksi. Mä otan vaan kaiken talteen. Nyt mä en mene vahingossa tohon Who would have thought? sähköön. Okei, miten se sanoo? Read the shard with the conversation. Eli sen mä vissiin ehkä niinku luuttasin. Mä oletan. Toki mä en tiedä miksi tossa on edelleen niinku find cyberpsyko. Ja mä et se löydetty. Mistäs nää shardit nyt löytyi taas? Ne oli jossain tietyssä paikassa, mutta missä ne oli? Täällä, eiks ole? Joo. Superpsyko. Siellä. Okei, siis se vaan sillä vaan niin kun malfunkkas sen implantit. Aika brutaali. Mä en tiedä miksi tossa on edelleen niinku toi find superpsyko. Siinähän se nyt kirjaimellisesti on. Mut joo, ilmeisesti Reginalle sitten vaan.
Joo. Kyllä näistä niinku vähän kyllä sellainen, vaikka me nyt ollaan nää siis kaikki mun muistaakseni tapettu ja ainakin yritetty tappaa, niin kyllähän noista vähän paha mieli tulee. Että eihän välttämättä oikein niinku ansaitse tota kohtaloa. Joo, tää nyt jäi mulle nyt vähän kyllä auki, että miten tää nyt tää Judy-homma sit etenee. Kai sieltä tulee sitten jotain puheluusti. Katsotaan. Ei meillä on niin paljon nyt näitä. Toki sehän nyt on tietysti näissä kyllä varmaan tietysti, mitä me ollaan complete. No ei joo. Niin, en siis tiedä. Meni vähän ohi. Se Judyn viesti. Toki mähän voi varmaan lukea sen siis. Mitä se nyt itse asiassa niin tarkalleen ottaen oli? Oli tää. Had to run, did you wanna... Siis ei siinä ollut niinku mitään. No. Kai se on vaan sit luotettava, että Judy sieltä rimpauttelee sitten. Mut se on silleen vähän nyt nihkeä, kun mä nyt oisin niin. Tavallaan, että ois ollut nyt ihan kiva silleen tehdä tähän sessioon. Onks meillä täälläkin nyt joku supersyko? No eihän oo. Ei, tää on joku gigi-juttu. Joo, sitähän mä nyt en jaksa tehdä. Minkä takia meillä ei muuten mitään siis Otinks mä nyt sen pois? Otin missä? Noniin, meneekö mä edes oikeeseen suuntaan? No menin onneksi. Ja tää oli vaan toi gigimaatio. Miten... Hetkinen, siis mikä hissi tää nyt on mukaan? Siis ylöspäinkö mä mennään? Okei. Tää oli ihan... Niin. Siinä oli tommonen, että mä ajattelin, että niinku, mihin mennäänkö mennäkin niinku oikeesti korkealle, mutta se oli vaan... Se oli vaan kerroksen verran. Wow! Yhtäkkiä tuli... Miten yhtäkkiä tuli tommoset valot? Yhtäkkiä tuli hirveä auringonpaiste ja sit se vaan lähti. Ja toimiiko oikea elämä tolla? Mut niin, että se olisi ollut tietysti just kiva, että jos oltais saatu toi Judy-homma. Mutta toki tietysti kyllähän nää supersykot ja muutkin niinku tietysti sellaisia, mitä... Okei, täältähän mä nyt ei vissiin haluta mennä. Halutaan joka tapauksessa tehdä, että totta kai eihän tässä nyt silleen nyt mitään, mutta mä oon liian vähän niinku orientoitunut, että koska sit nää puoli tuntia sit on kumminkin aina vähän sit tällaisia toi viimeinen jakso, että mitä me nyt sit siinä tehdään, et niin, en mä tiedä, mä tais varmaan jopa tehdä noi puuttuvat supersykot. Mä oikein silleen muutakaan sit keksi. Koska se on kumminkin aina, että kun rupee tehtävää tekemään, niin se on helposti siihen menee se tunti. Tunti kyllä. Ei aina, mutta et sitä kun ei oikein niinku etukäteen tiedä, niin sit se on vähän silleen vähän nihkeä tähän niinku session viimeiseen jaksoon aloittaa. Some more of those freaky murals. Did they start making sense? Tell any sort of story? Oh, just a bunch of tarot cards. Pretty sure my brain's now beyond repair. The tarot tells the story of a fool's journey. Show me what you found. I'll tell you what's left. Noniin. Here. Niitä pitäis puuttua 2. Niin You're kyllä, still noniin. missing 2 arcana. Judgment and the devil. My guess is that they relate to a turning point in your life. One that's soon to arrive. Okei. Eli onko nää sit sellaisia, että nää pitää oikeesti niinku löytää, että ne ei oo niinku mapissa suoraan? What's this judgment about? One possible future of redemption, transition, awakening. The angel with the trumpet symbolizes the end of an era and a call to rebirth, to a new beginning. Rather not run into the devil. Got a feeling he's bad vibes. That's the card of primal dormant desires, but also the will to survive. Doesn't sound so bad, actually. It also represents a false world, the trap these desires lay for you. Mä en kyllä nyt saa kiinni, jos noista vihjeistä pitää oikeesti päätellä, että missä se on. Wandering fool. Ja missä ne on. The fool is you and Silverhand. You've traveled a long road together, discovered your potential. Where are we headed?
Your destination is the world, the final arcanum. Both of you waged a war on the world. So there are two possibilities. Declare victory, or make peace. Could lose the war, too. Yes. Unfortunately, that's true. Okei, vai eli onko se sitten kumminkin valinta? Thanks. Didn't get much out of that, but thanks. You'll understand when the time comes. I can't explain everything. All the tarot can tell me is that you will reach the world by one of 4 paths. Meaning? The final leg of the journey goes through the sun, the star, temperance, or the devil. Could just die. Not even get that far. Oh, come on. You won't let that happen. Take this. It's all I can do to help. Vai oliko tää nyt siis vaan niinku tavallaan pelin niinku lopusta kertova, että 4 eri major-loppui ja tavallaan niinku tossa oli noista 2 ne kuvaukset ja... Okei, se taisi ehkä... Anybody there? Se musta tuntuu, että se liittyy vaan ehkä siihen. Ja tässä ei oo sen heittämäkäs enempää. Ja totta kai niinku tarotithan niinku kertoo tietysti... Kertoo niinku tulevaisuuden. Niin ehkä se oli vaan tässä se idea. Et noista tavallaan kuvauksista mä nyt en muista, että mitä kaikkia loppuja tässä nyt oikeesti edes oli. Mikä me muuten itse asiassa niinku saatiin. Et silleen niinku siinä mielessä en nyt saa ehkä sen korkeammin. Ehkä varmaan katsojat saa paremmin kiinni kun tietää homman nimen. Niin että mikä viittasi mihinkin ja millä tavalla. Me saatiin varmaan tää. You can hang it up in your apartment. Okei. Se ei ollut. Pystynköhän se ihan mihin tahansa apartmenttiin? En tiedä. Okei. Hei, siinä oli varmaan niinku tarottien mysteeri.